Käyttöliittymien tekemiseen ollaan monen vuoden aikana käytetty Photoshopia ja Illustratoria, mutta nyt siihen löytyy vielä parempi työkalu, eli Sketch. Tällä videolla mä annan teille 5 syytä ottaa Sketch käyttöön, eli kannattaa pysyä kuulolla. No niin, tervetuloa takas. No niin, siinähän oli hieno timelapse. Siirrytään suoraan Sketch-ohjelmaan ja tsekataan, mikä on syy numero 1. Syy numero 1. Sketchin avulla ikonifonttien tekeminen ei ole enää työlästä. Mä oon täällä mun projektissa tuonut nämä vektorit suoraan tänne Sketchiin. Ne on kaikki omilla artboardeilla. Ja mä pystyn täältä suoraan exportoimaan ne kaikki SVG:ksi. Ja se, mitä se tarkoittaa, on se, että se luo tänne suoraan tänne projektiin kansio nimeltään Icons, ja siellä on nämä kaikki SVG-failit, ja mä pystyn terminaalista sitten suoraan kirjoittamaan gulp icon font, jolloin tämä maagisesti luo mulle tämän sassifailin, jossa on kaikki nämä ikonit ja classit suoraan tässä failissa, ja tämä myöskin luo suoraan mulle ne fonttifailit, eli nopeuttaa ihan super paljon. Tehtävä, joka joskus aiemmin kesti monta tuntia, kestää nykyään pari minuuttia. Ja mikä sen parasta on, että suunnittelija pystyy itse tämän tekemään ja testailemaan ikonifonttia selaimessa. Syy numero 2. Sketch on tosi kätsy, koska siellä ei käytetä pikseleitä, vaan puhutaan dotseista. Yksi dotsi vastaa yhtä pikseliä, mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että jos sä tuot tänne vaikka jonkun graffan, niin sä pystyt aina eksportoimaan sen mahdollisimman isolla resoluutiolla mahdollisimman skarpisti. Eli esimerkiksi tämä Jalosplash PG tästä, mä pystyn suoraan tästä määrittelemään, että mä haluan 1x, 2x ja 3x, eli tästä tulee jopa 3 retinan assetti suoraan, koska mulla on alkuperäiskokoinen tämä kuva täällä. Ja kun mä tuosta painan export, niin se luo tänne mun projektin kansioon suoraan tämän failin. Eli täällä on 1500x2668 ja sitten on se peruskoko. Tää nopeuttaa ihan super paljon tätä tekemistä, koska sä et ikinä tarvi miettiä, että vitsi, mä tein tämän Photoshop-failin 1xk:ssa, mitä me tehdään retina, pitääkö nämä kuvat tehdä uusiksi. Sketchillä sulla ei ole sitä ongelmaa. Syy numero 3. Sketch on siitä tosi hyvä, että se on ohjelmallisesti luettavissa. Ja se tarkoittaa sitä, että kehittäjä pystyy suoraan Sketch-failista tuomaan kaikki kuvat ja artboardit suoraan ulos ilman, että se edes avaa ohjelman. Eli komentorivillä vaan saa ulos kaikki. Tämä nopeuttaa tosi paljon, ja jos tulee muutoksia johonkin kuviin, niin se on vaan niin paljon nopeampaa kuin se, että sä avaat PSD-failin, Photoshop-failin, ja haet sieltä sen layerin, mikä on muuttunut. Syy numero 4. Sä tuut huomaamaan, että muutamia ominaisuuksia ei ole, mitä sä oot tottunut, että Photoshopissa vaikka on. Ei ole mitään hätää, koska sillä löytyy ihan varmasti plugini. Mulla on täällä koneella semmonen kuin Sketch Toolbox. Täältä löytyy suurin osa plugineista, mitä täällä on tehty. Ja sä pystyt suoraan tästä asentamaan sen pluginin. Elikkä mä voisin tästä ottaa vaikka semmoisen kuin Content Generator. Eli mä oon luonut tänne artboardeja ja nää tämmösiä placeholder-kuvia. Tosta kun mä valkkaan noin kaikki, mulla on täällä plugin, niin Content Generator Sketch plugin on automaattisesti täällä. Mä valkkaan sieltä Persona, Photos ja Neutral. Niin tää plugin hakee jostain Flickrista, mä en tiedä mistä, suoraan tohon kuvat. Ja näitä plugineja löytyy siis vaikka mitä. Kannattaa käydä katsoa tää Sketch Toolbox. Täällä on niin paljon, ihan varmasti löytyy just se, mitä sä tarvit. Syy numero 5. Ja tää on vähän vaikea nimetä, mä oikein tiedän, miten mä tän selittäisin, mutta mun pointti tässä on se, että kaikki mitä Sketchissä pystyy tekemään, niin sä pystyt tekemään sen myös HTML ja CSS:llä. Eli jos me otetaan esimerkiksi tää Jalosplash BG, niin te huomaatte, että tässä on tämmönen purppuranvärinen tausta, mikä on lisätty tämän kuvan päälle, eli tämä pystyy suoraan CSS:llä mimikoimaan. Ja se, mikä tässä on vielä parempaa, on se, että sä pystyt luomaan tänne useamman. Eli jos sä haluat sekä sen purppuran, mutta sä haluat myöskin tämmöisen tumman gradientin, joka tulee alhaalta, niin sä pystyt näitä lisäämään täältä vaikka kuinka monta.
Borderit on toinen, eli sä voit tehdä useamman borderin, useamman värisen borderin. Tää on tosi kätevä ja tosi nopeeta. Siinäpä mun vinkit oli. Mitä sä olit mieltä tästä? Innostuitko sä Sketchin käyttöönotosta? Ootko sä jo käyttänyt Sketchiä? Laittakaa tonne alas kommenttia, jos tähän video herätti teis minkälaisia fiiliksiä. Olisi tosi kiinnostava kuulla, miten te olette käyttänyt Sketchiä. Mun mielestä tää on ihan superhyvä työkalu. Siinä on tiettyjä asioita, mitkä ei ole välttämättä aina niin hyvää, mutta sen tietäen, että tähän tulee koko ajan päivityksiä, niin tämä vaan paranee koko ajan. Kiitos tosi paljon, että katsoitte tämänkin videon. Me nähdään taas ensi viikolla. Kiitti ja moro!